Petteri Kopsan kanssa Romaniassa joukkueessa saavutanut pari tuntia sitten, vetänyt päiväunet tuossa noin ja pikkuhiljaa valmistunut huomiseen peliin, Junnuliin, Plojesti vastaan. Minusta on fiilikset? No ihan odottavat ja hyvät fiilikset, että viimeksi otettiin tosiaan käkättimme Junnulta himassa ja sen jälkeen ollaan sitten parannettu oikeastaan, että ollaan hävitty sen jälkeen yhtään peliä ja ollaan pikkuhiljaa alettu löytää sitä meidän omaa pelaamista ja sitä, että mitä meidän oikeasti pitää tehdä siellä kentällä yhdessä ja meillä on oikeasti aika hyviä pelaajia, että, mutta me ollaan näytetty niin maajoukkueen kikkaa kanssa, että se ei riitä, että jos siellä on nimekkäitä pelaajia, vaan kyllä se kaikki lähtee siitä tehdä hommia yhdessä ja kaikki pelaa tavallaan joukkueelle ja nyt ollaan pikkuhiljaa alettu niin kuin löytää sitä rytmiä ja nyt toivottavasti ihan sama jatkuu huomenna. Niin kuin sanoin, että Junnu tosiaan ne voitti teidät Moskovassa silloin alkukaudesta ja mutta näyttää vähän se, että Junnun joukko on pelit mennyt paremmin vieraissa kuin kotona. Luulisi, että siitä on huomenna hyötyä vai onko huomista se, kun Junnulla kääntyy pelit täällä? No niin, sitä Junnukin sanoi mulle, että joo, että ei meillä ole mitään mahdollisuuksia, kun pelataan kotona, että ei muista pelata himassa, mutta en mä tiedä, en mä usko, että se ihan noinkaan on. Että ne on vaarallinen joukkue ja niillä on paljon niin kuin hyviä pelaajia, niin kuin nosotti meitä vasta aikaisessa pelissä, että kaikki on mahdollista. Että totta kai meidän tavoite on niin kuin ottaa täältä voittoja. Alkaa varmistella sitä, että päästään Eurocupissa jatkoon. Että me ollaan tällä hetkellä hyvässä tilanteessa, vähän alun vaikeuksista huolimatta, niin nyt ollaan pelattu ihan hyvin ja koetaan jatkaa huomenna. Ja tosiaan sulle toinen kausi Moskovassa Kimkissä. Ootko saanut enemmän vastuuta tällä kaudella ja se varmaan on mitä sä haluat sieltä, kun toiseksi kaudeksi jäät? No joo, että on saanut enemmän minuutteja ja tavallaan saanut sitä kautta myös onnistumisia vähän enemmän. Et totta kai välillä aina itsekin toivoo, että saisi olla pallonkaan vähän enemmän tekemisessä kuin mitä tahasti. Et välipeleissä tuntuu, että on edelleen siellä vähän kulmassa seisoskelee ja katselee, mitä siellä tapahtuu, mutta sellaista se on ja ei mitään. Niin kauan kuin meidän jengi voittaa, niin se on pääasia ja täällä se on huomattu, että jos yksi tappiokin, niin voi mitä vaan tapahtuu. Et toivotaan, että me jatketaan voittoa tiellä. Ja ikä näyttää kertyvän sinulle, että se näyttää Movember olemaan oikein kunnolla pikkuhiljaa näkymissä jo puolivälissä kuukautta. No joo, kyllä se näköjään alkaa viksetkin nyt pikkuhiljaa kasvamaan ja vaikka nyt jengikaverit on alkanut huutelemaan, että ei mitään vielä edes näy, mutta kyllä nyt nämä on varmaan fyysisimmät vikset, mitä mulla on ikinä ollut ja kyllä ne aika aina vähän naurattaa, kun katsoo itsensä peilistä, että ei oikein tottunut tällaiseen. Mutta vielä katsotaan, mitä se pari viikon päästä on, kun kuukausi loppuu, että missä vaiheessa ollaan silloin. Näin. Kiitos, että sen pihuamisen. Kiitos.